käytät USB-tikkua muistina tallennusvälineenä ja pidät ehkä varmuuskopioita siellä. Tämä ei ole käytännöllistä eikä turvallistakaan, varsinkaan kun käytössä on pilvipalvelu. Ja mistä sen löydät? Kun olet Outlook-sähköpostiosuudessa sinun omassa Office 365:ssa, löydät täältä ylhäältä sellaisen kuin OneDrive. Ja tämä on pilvipalvelusi. Tämän alta löydät asiakirjasi. OneDrivessa on kaksi tapaa toimia. Toinen tapa on ladata olemassa olevia tiedostoja tänne palvelimelle. Haet tiedoston tai tiedostoja koneeltasi tai USB-tikultasi. Valitset ne ja ne latautuu tänne. Ja kun tämä tiedosto nyt on täällä pilvessä, voin klikata sitä ja avata. Tämä avautuu ja sen näkyy ensin katseluversiona, eli voit lukea tämän tekstitiedoston. Voit myöskin valita, haluatko muokata sen oikeassa täys Wordissa vai selainversiossa. Yleensä myös selainversio kelpaa hyvin pitkälle. Ja tähän lisätään tekstiä. Tämä on koko ajan tallennettu, eli jos yrität tallentaa, niin et löydä muita kuin tallennan nimellä. Tässä tarkoittaa sitä, että saat tästä uuden kopion koneellesi. Palataan tänne OneDrive-näkymälle klikkaamalla nimeä. Toinen tapa käyttää OneDrivea on luoda kokonaan uusia tiedostoja. Ja tässä voitkin luoda näppärästi PowerPoint-tiedoston. Ja tämä on jo tallennettu nimellä esitys. Annetaan sille uusi nimi. Ja taas, kun olen valmis tällä erää, ehkä haluan jatkaa muokkaamista myöhemmin, klikkaan taas nimeä ja löydän tämän OneDrive 4 tiedoston tästä omasta OneDrive-kansiosta. Ja tästä tämä OneDrive sitten löytyy.